Kertoisitko itsestäsi, kuka olet? Hei kaikki. Minä olen Marko Harinen, alun perin porilainen. Nykyisin asun täällä Tampereen seudulla ja työskentelen päätyökseni Radio Helsingin asiakkuuspäällikkönä. Vastaan Länsi-Suomesta, eli meidän kuuluvuusalueina täällä on Tampereen lisäksi myös Pori ja Turku. Toiseksi työkseni olen projektiasiantuntijana Folkextremen Digifolk-hankkeessa, jossa rakennamme artistialustaa kansainvälisille keikkabuukkaajille. Tämän lisäksi olen vuosien varrella opiskellut ensinnäkin ylemmän AMK-tason medianomiksi, tehnyt opinnäytetyön digitaalisesta konserttikokemuksen kehittämisestä ja tähän jatkotutkimuksen Muusikkojen liiton Skaala-hankkeessa otsikolla Livestream 2030. Olen myös käynyt puhumassa tapahtuma- ja kulttuurialan digitalisoitumisesta muun muassa tänä vuonna Mars-tapahtumassa Seinäjoella ja myös esimerkiksi erilaisissa oppilaitoksissa pitänyt aiheesta kursseja ja luentoja. Miten digitalisaatio vaikuttaa tapahtuma- ja kulttuurialoihin? Mielestäni digitalisaatio vaikuttaa erityisesti tapahtuma- ja kulttuurialoilla palveluiden saavutettavuuteen positiivisella tavalla, koska yksinkertainen esimerkki on ehkä lipun ostaminen, joka nykyisin tapahtuu pääosassa Tiketti, Lipu.fi kaltaisten palvelujen kautta digitaalisessa ympäristössä, mutta myös G-live-läpeissä, jotka kuuluvat samaan Muusikkojen liiton omistusperheeseen kuin Radio Helsinki, jossa työskentelen, niin heilläkin omissa applikaatioissa pystyy ostamaan sekä pääsyliput, että pystyy myös tilaamaan juomia, että myös sitten osallistumaan virtuaalitapahtumiin hybridimuodossa nykyisin ehkä enemmän näin kuin sitten korona-aikana oli hetken aikaa pelkkiä näitä digitaalisia tapahtumia olosuhteiden pakosta. Mutta ehkä tärkeää tässä on muistaa ne asiat, että mielestäni digitalisaatio tapahtuma- ja kulttuurialalla ei ole missään nimessä mitenkään pois niiltä fyysisiltä tapahtumilta, vaan ne lisäävät saavutettavuutta, mutta tässä täytyy tietysti ottaa huomioon koko ajan sekä kehittyvät digitaaliset taidot, jotka on nuoremmalla polvella, mutta tietysti saavutettavuudessa ottaa huomioon myös ihmiset, joille nämä palvelut eivät ole tuttuja, mutta toisaalta nämä suoraviivaistuminen ja teknologian kehitys on koko ajan menossa siihen suuntaan, että palvelut ovat entistä lähestyttävimpiä ja helpompia käyttää. Ja tämä tuo erilaisia mahdollisuuksia kulttuurialalla tulla suuremmalle yleisölle näkyville ja saavutettavaksi ihan sitten kotimaisella ja kansainvälisellä tasolla. Miten digitalisaatio voi edistää yhteistyötä kansainvälisten kulttuuri- ja tapahtuma-alan toimijoiden kanssa? Ja tästä pääsemmekin nyt sitten tähän kansainväliseen tasoon. Eli kansainvälisellä tasollahan digitalisaation tärkeys korostuu entisestään, koska välimatkat ovat kuitenkin suuret. Suomi on pitkä maa, mutta kuitenkin puhutaan tietenkin aivan eri mittasuhteista, jos ajatellaan ennen kaikkea, kun siirrytään lentämiseen. Tähän liittyy ei pelkästään se välimatkan haaste, vaan myös kestävän kehityksen ajattelut. On paljon sekä festivaaleja että artisteja, jotka karsastavat lentämistä, ainakin niin sanotusti turhaa sellaista. Tähän saakka kansainvälistymistä ajatellen monet, on se kyse sitten pop-musiikista, klassisesta musiikista, folk-musiikista, mistä tahansa marginaaligenren musiikeista, kun lähdetään viemään artisteja kansainväliselle tasolle, on yleistä, että näitä järjestetään showcase, eli tällaisia esittelytilaisuuksia sitten kotimaassa, johon lennätetään katsojia ympäri maailmaa, Amerikasta, Afrikasta, Aasiasta, Etelä-Euroopasta, mistä vain lähistöltäkin katsomaan näitä artisteja, mutta digitaaliset muodot tuovat siinä paljon mahdollisuutta, että pystytään lähestymään heitä kuitenkin paljon valmiimmalla paketilla jo, että he pystyvät näkemään artistin keikkaesiintymisen
kuntoon, jos voidaan tällaista termiä käyttää, jo niin videoiden kautta. Ja saavat siitä mahdollisesti jo sellaisen kuvan, että sanotaanko uskaltavat ottaa heidät esiintymään sinne Amerikkaan tai näin ilman sitä, että täytyy edestakaisin lentää, joka vähentää sitten tehostaa. Tehostaminen on yksi tärkeä puoli, kuin myös tämän päästöjen vähentäminen. Mutta sitten ihan kuluttajatasolle tietysti tämä elämyksen pystyy matkustamaan ympäri maailmaa ja katsoa nauttimaan musiikkiesityksistä tai muusta kulttuurista. Virtuaalimatkailussahan on tullut paljon esille esimerkiksi mahdollisuuksia museoille ja vastaaville palveluille, gallerioille, jossa pystyy nauttimaan, tutustumaan taiteeseen jo virtuaalisessa muodossa, joka kuitenkin tietysti on aivan eri kokemus paikan päällä, joka sitten taas toimii promootiomahdollisuutena siihen, että ne ihmiset tulevat myös sitten lopulta paikan päälle. Mutta tässä on yksi montakin tärkeää asiaa muistaa siinä, että juuri monen kertaan tässä mainitsemani kestävän kehityksen näkökulma, mutta myös sitten sekä henkiset ja fyysiset rajoitteet, joita ihmisillä on matkustuspeloista ja aina sitten fyysisiin rajoitteisiin, että sitten taas digitalisaatio tuo näitä mahdollisuuksia myös näille ihmisille mahdollisesti omaan kotiin tai sitten kuitenkin lähemmäs nauttimaan. Pitkän aikaa on jo nyt muutama esimerkki nyt vielä sinänsä, että onhan näitä pidetty klassisia konsertteja Finkinon saleissa ja taisi tuossa juuri on ollut maailmanluokan yhtyeiden keikkoja näytetty, muistaakseni Metallican keikkoja sitten noissa leffateattereissa, eli tällaista jopa samanaikaista yhteisöllisen globaalia tavallaan digitalisaation kautta tapahtumaa, joka sitten digitalisaation eli sitten mobiililaitteiden tai tietokoneiden kautta voi tulla aina sinne ihan kotiin saakka. Kuinka virtuaaliratkaisut voivat tehdä kävijäkokemuksista parempia kulttuuri- ja tapahtuma-aloilla? Siitä, miten sitten nämä kulttuurielämykset voi virtuaalisilla ratkaisuilla yhä parantua, onkin sitten tullaan näihin termeihin AR, VR, XR, mitä vaan R, että siinä sitten mahdollisuudet ovat tavallaan rajattomat, mutta kuitenkin ne täytyy ehkä pitää keskiössä sitten se käyttökokemus, tai nimenomaan se käyttökokemus, eli ei tehdä sitä teknologiaa sen teknologian tekemisen takia, vaan niiden kokemusten. On upeaa, että nyt jo on näkyvissä se, että näillä digitaalisilla ratkaisuilla lähdetään nyt ihan vaikka LED-screeneistä, että keikkojen visuaalisuushan on suuremman artistien osalta kehittynyt hyvin suuresti, eli nuo visuaaliset kokemukset tuovat siihen aivan erilaiset draamankaarta kuin esimerkiksi nyt sanotaan nyt vuosikymmen sitten vaikka, jolloin muistan ensimmäistä kertaa jotain LED-screenejä itse roudarina kanniskelleeni, mutta nyt sitten tavallaan se tuo mahdollisuuksia etäkeikkaan osallistumisen viittaa ja jopa tuon puoleisesta. Näitähän yhdistelmiä on tehty, Brian May on soittanut tuon Freddie Mercuryn kanssa, Paul McCartney on esiintynyt John Lennonin kanssa. Nämä on tietysti sitten myös omalla tavallaan eettisiä kysymyksiä, mutta ei mennä sinne sitten nyt laisinkaan kuitenkaan. Mutta se tuo myös sitten siinä yhdistelmässä monien artistien kanssa, kun on keskustellut, niin he haluavat sen musiikkielämyksen, koska vaikka se pysyisi, nyt puhun oma kokemukseni on tuolla ennen kaikkea musiikkialalla, niin sitä kautta, että vaikka se pääosa on kuitenkin siinä musiikissa, niin se elämyksen kokonaisvaltainen immersiivisyys, jos halutaan tätä sanaa käyttää, niin virtuaalikeinot tuovat siihen esimerkiksi erään artistin kanssa olen keskustellut paljon siitä, että entä jos hän esiintyisikin niin sanotusti kokonaan green screeninä itsekin ja sitten hän voisi olla virtuaaliavustuksella mitä vaan siinä lavalla ja muuttua. Eli tässä puhutaan sitten omalla tavallaan myöskin sitten fyysisistä vaatteiden vaihtojen muutoksista, sun muista tällaisista mahdollisuuksista. Nämä on vielä kehitysasteella ja hakevat selkeästi muotoaan. Ehkä yksi semmonen, mitä paljon nyt näkee, on paljon kehittynyt,
on virtuaalilaseja, joissa yhdistyy sitten, mutta siinä on vaan semmoinen ihan käytännön fakta, että ne on edelleen aika isoja niin, ja vähän raskaita kokemuksia pidemmän päälle, että tavallaan ehkä niin toi tässäkin se hybridi, eli nyt sitten AR, eli niin sanotusti lisätty todellisuus oikeassa ympäristössä voi olla se, mikä tuo niin kuin parantaa niitä kokemuksia sitten entisestään, että siihen tulee ihan sellaista, sanotaanko sinemaattista elämystä yhä enemmän tuollaisiin entisajan tavallisiin konsertteihin. Minkä digitalisaatioon liittyvän neuvon haluaisit antaa kulttuuri- ja tapahtuma-aloilla työskenteleville? Tärkeimmät neuvot tässä on kyllä se, että johon jo tuossa olen aiemmin sivunnutkin, on se, että teknologiaa ei tule käyttää sen teknologian takia, vaan sen kokemuksen takia. Ja sen pitää sopia artistille ja yleisölle, eli näiden kahden pään täytyy, ja sen täytyy olla vain keino, ei itseisarvo siinä välillä. Kokemus on aina kokemus ja sen pääosan esittäjä on ihmisen tunteet. Jos me pystytään niillä lisäämään digitaalisilla keinoilla tuomaan lisää arvoa, niin totta kai niitä kannattaa käyttää, mutta se resurssointi, koska nämä digitalisaatiossa tulevat mahdollisuudet ovat myös sinänsä vaativat erityisosaamista, mutta sitten kuitenkin se tapahtuma-alan osaaminen on hyvin samanlaista ollut jo pidemmän aikaa, mutta sitten nämä mahdollisuudet ja tavallaan niiden tekninen osaaminen, niin se on myös saattaa olla hieman hintavaa tuottaa, niin sitten ehkä se tärkeä kohta on jo siinä alkutekijöissä, että mistä ja minne sitä on tarkoitus matkustaa niin sanotusti. Eli ei nimenomaan tehdä virtuaalisuuden takia, vaan sen takia, että sillä voidaan saavuttaa jotain. Ja sitten kuitenkin täytyy myös muistaa se, että vaikka se virtuaalisuus mahdollistaisi jonkun liikkumiskokemuksen jossain ympäristössä, virtuaalimaailmassa, niin se on tosi tärkeää, että se virtuaalimaailma näyttää myös hyvältä, eikä sitten, että sitten kuitenkin se hyvälaatuinen, ihan kaksiulotteinen kuva, jos se on todella laadukas, voi antaa tosi paljon, mutta että jos mennään sitten siinä 360-maailmaan, niin se täytyisi olla yhtä terävää, hyvännäköistä ja syvää kuin sitten se ihan peruskuva, mutta sä pystyisit sukeltamaan sinne syvemmälle.